Päivää, että pätkähti! Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt olisi tarkoitus arvostella seuraajien menopelejä. Ja mä oon tälläkin kertaa tässä yksin, ollut vähän kaiken näköistä kiirusta, niin ei ole löytynyt yhteistä aikaa fiittaajien kanssa, mutta näillä mennään. Ja arvosteluasteikko meillä pysyy suurin piirtein samana kuin aina ennenkin, että vitonen on perussiistiä, kutonen, seiska, perustarrasarja tuunattuja mopedeita ja kasista ylöspäin, niin täytyy olla sitten niinku oikeasti rakennettu vehe ja alle vitosen, niin ne nyt sitten on mitä ne on. Ja nämä mielipiteet on meikäläisen omia, että jos joku vehejä ei ole mun mielestä hieno, niin se voi jonkun toisen mielestä olla hieno. Ja mikäli haluat osallistua omalla mopolla tähän arvostelusettiin, niin deskissä on ohjeet siihen, miten näitä kuvia voi meikäläiselle lähetellä, niin lukekaa ne lävitse ja lähetelkää sen mukaan näitä kuvia. Ja näitä on aika perkeleesti näitä kuvia, että siinä saattaa tovi vierähtää ennen kuin nyt lähetetyt kuvat kerkee tähän videoon, mutta mä näitä parhaani mukaan koitan tästä kattella niin paljon lävitse kuin vaan kerkee. Eikä siinä sitten sen kummempia. Otetaan tosta ensimmäinen mopo ja lähdetään arvostelemaan. Beta RR 125 vuosimallia 21 ja täysin vakio. Originelli, pakasta vedetty kevari. Ajaa varmasti asiansa ihan hyvin. Ainut pikku tuuninki, minkä mä nyt huomaan tästä vehkeestä, niin takaiskarin säiliön on köytetty Red Bullsi-tölökki. Mutta muuten tää taitaa olla kyllä aika lailla niinku täysin vakio vehe ja kaikin puoli. On siisti. On todella siisti. Ei oo keretty vielä ryypiskelemään tätä vehettä pilalle. On niinku originelli moboksi, niin aika yllättävän hyvän näköinen. 5.2/10. Ei siinä nyt mitään erikoista ole, mutta on se älyttömän siisti. Husqvarna TE 125 vuosimallia 15 ja tähän on vaihdettu vähän tehoputkea ja Bowesenin läppiä. Tähän on jonkunnäköinen tarrasarja vaihdettu, voisi veikata. Mustat swingin suojat, siitä erittäin suuri plussa. Tuo penkki on aika siisti, kun se on noin raidat puoliksi siniset ja puoliksi punaiset. Mustat forksringit toimii, punaiset T-palat. Ne on aika hiton siistit. Tää teippisettikin on aika siisti. Joku musta, puna, siniset pinnapillit tähän vehkeeseen olisi vielä sopinut. Muuten tää on kyllä todella siisti peli kanssa kaikin puolin. Äänenvaimen niin nyt on vähän törkeä, se pitää todennäköisesti aivan hiton kamalaa meteliä, mutta muuten on kyllä hyvä. Tänään antaa 6.2/10. Tää on siisti peli. Se on todella siisti. Pösö Speed Fighteri 2 vuosimallia 06. Rajoitin on poistettu ja pohjakate on sen verran ryypätty, että se ei pysy siinä kirvelläkään kiinni. Ja siitä miinusta, pohjakatteesta miinusta. Vähän se on paskane. Onko toi Red Bulli-tölkki tossa äänenvaimentimessa hieno? Ei välttämättä. Toi on muuten todella typerämallinen toi putki. Se jotenkin näyttää siltä, että toi äänenvaimentin, missä toi Red Bulli-tölkki on, niin sen ees kuuluisi olla siinä. Vaan siitä pitäisi tulla vaan suoraan pieni pilli pois tosta putken päästä. On muuten erikoinen. Katteet on todennäköisesti maalattu jollain. Voisin veikata paukkumaalia, koska se jotenkin vähän näyttää semmoiselta niinku mattapintaiselta. Eli perus kun muoviosia maalaa paukkumaalilla, kiiltävällä maalilla, niin siitä tulee justaan ton näköinen, että se on vähän niinku matta, mutta silti se yrittää olla kiiltävä. Sitten taas vertaan noihin takakatteisiin, mikä on kiiltävä musta muoviset, niin se on ihan erilainen toi kiilto kuin noissa sinisissä osissa. Eipä tää nyt mitenkään erikoisen hieno vehje oo. On se nyt jotenkin kuitenkin kasassa. Että voisi olla paljon ryypätympikin ja ryöhnäisempi toi vehje kaikin puolin, mutta on tää nyt vähän tämmönen. 3/10. Drag Super Moto Special Edition vuosimallia 20 ja melkein vakio mopo. Vakioputki on tyhjennetty ja CDIstä otettu kuristus pois. Vakiokilventeline on vaihdettu ja jotain muuta pientä tähän on vaihdettu. Perussiisti, tämmönen aika bränneri, kohtuu originelli isopyöräinen mopo, niin 5/10. Peugeot Viva City vuosimallia 02. Vakiotekniikka, mutta tehoputki siihen on vaihdettu. Ja täysromu. Siitä plussaa, että tässä nyt kuitenkin kaikki katteet on paikallaan. Ja ne on yllättävän hyvin niinku paikallaan ja kiinni ja kasassa, että ne vois melkein olla niinku ehejät. Ja matta mustalla on vedetty koko mopo sävyyn, niin sillä on aika hyvin saatu kaikki ryyppäykset piilotettu, että se näyttää melkein niinku oikeastaan siistiltä joku, se on tommonen. Tanko siihen on vaihdettu, mutta muuten se on aika tommonen
peruskootteri. Siinä nyt kuitenkin kaikki osat on, niin on se nyt yllättävän ok skootteriksi. Teidän antaa 3,5/10. Tai oikeastaan 3,4/10, koska tää on Snapchat-kuva, mikä on lähetetty ja siinä on toi kellonaika. Aprilia SX vuosimallia 15, Enoxin tehoputki vaihdettu ja kulukee 80. En tiedä, onko tää vakio tarrasetti, mikä tässä sitten on, kun musta tuntuu, että tuossa edellisessä arvosteluvideossa oli aika samannäköisillä katteella teipellä oleva peli. Punaisista pinnapilleistä plussaa, punaisista kettingeistä plussaa, on punainen kytkinkahva ja punainen vaihepolin, eli tuommoista pientä punaista tuuninkia siellä on. Kai sillä on niin kuin ympäripyöreästi yleisilmet tässä vehkeessä on kanssa todella siisti. Harmaat vanteet siinä nyt tietysti on, mikä ei oikein meikäläistä miellytä, mutta no niin kuin muuten tällä ei pääpiirteettä, niin todella siisti mopo tämäkin. Mitään semmosia älyttömiä ryyppäyksiä ei tästä vehkeestä löydy. Nyt toi Motonetin tarra tuossa rungossa nyt ei välttämättä oo ihan teellisin, mutta se voisi olla paljon törkeämpikin. Salama Mac Viinistä plussaa, mikä on tuossa maskissa. 5,3/10. On siisti, iso pyöräinen mopo. PV-mallin Suzuki, tommosella hyvin erikoisella tankkimaalauksella. Mä katsoin aluksi, että se on leopardikuviolla maalattu, mutta ei se ollutkaan. Todella erikoinen tankin maalausvalinta. Tässä nyt tekniikkaa lukenut, mutta olettaisin aika vakioksi peliksi, koska vakioputkia tuolla pienellä loppupillillä. Se kyllä äkkiä alkaa ahistamaan toi vakio loppupilli tuossa vakioputkessa, jos tuota tekniikkaa lähtee virittelemään. Siitä miinusta, että alkuperäistä kaasukapularunkoa ei ole, vaan siihen on vaihdettu joku erikoinen tilalle ja sitten siihen on vaihdettu jostain polkupyörästä tuollainen etujarrukahva, mikä ei varmasti toimi. Mäkin sitä meinaan kerran yritin. Siitä plussaa, että otettu tämmönen ärtsykuva oikein auringonlasku taustalla ja jonkun kukkulan päällä. No niin kuin muuten, niin ihan perus PV. Ei mitään erikoista, ei ole mitenkään älyttömän pahasti ryypätty, mutta voisi olla siistimpikin. Niin tullaan sillä klassikko perussiistillä, eli 5/10. Rieju Maratoni 125 vuosimallia 11 ja tyhjennetty alakukäyrä ja Kiinan mallin Akrapovitsin äänen vaimentimella. Tehokas mopo, mutta laiska kevaari. Tässä on aika paljon harmaata. Runko, swingi ja moottori ja toi NR. Ei välttämättä oikein ole se hienoin mahdollinen vaihtoehto, mutta ei myöskään ole aivan älyttömän törkeä, koska tässä on kuitenkin valkoiset katteet. Ja se olisi jonkun toisen värisenä parempi toi runko ja swing ja änääri. Tämmöistä pientä kultaista bling-blingiä siihen on vaihdettu. Tanko, vähän kahavaa, jarrunestesäiliön korkkia ja jalkatappia ja öljytankin korkkia ja kyllä. Että mitään semmoista niinku älyttömän kovaa tuunausta ei ole tehty, mutta hyvin on saatu tämmöisillä simppelillä pikkujutuilla niin vähän piristeltyä niinku tätä originelliluukkia, niin tää on ihan kanssa perussiisti peli. Tuossa pakoputkessa nyt on joku lommo. Mä en tiedä, onko tohon jouduttu itse vääntämään tommonen pikku välipillin pätkä. Sitä vääntöoperaatiossa se on vähän mennyt luttuun toi putki, mutta mitään muuta semmoista törkeätä ryyppäystä tästä vehkeestä ei löydy. Tähän tulla kanssa tämänkin kanssa perussiistillä, eli 5/10. Ja sitten tähän väliin vielä semmoinen pienimuotoinen muistutus, että noita numeroarvosana ei kannata välttämättä ottaa niin hirveän tosissaan, koska ne on vähän aina mitä ne on. Derpi, DRD Extreme SM, vuosimallia 11 ja 70 pytty, tyhjätty vakioputki ja muuten on niinku täysin originelli peli. Kilven telineestä lähtien niin täysin originelli peli. Yllättävän siisti tämäkin on, ettei tätä niinku ryypiskelty ole kanssa mitenkään pilalla. Tekniikka on vähän viritetty, mutta muuten pidetty täysin vakiona. Peilit on vaihdettu. Se on ainut, mitä tähän on tehty. Tajan tulla tämänkin vehkeen kanssa perussiistillä, eli 5/10. Ei tässä käynyt mitään erikoista ole, mutta on siihen tommonen perussiisti peli. Yamaha YZ, vuosimallia 97, FMFn putki, V-Force 3 läpät ja iso kaasutin. On pesty, siitä plussaa, smotot tähän on vaihdettu, very nice, numerokilipi, lisävalo ja harmaa swingi, en tiedä. Tartteeko niistä enää sanoa mitään, mutta semmoset siinä nyt sitten on. 24MX:n tarrasetti. Ei välttämättä ole se hienoin tarrasetti, mutta kohtuu edullinen ja tommonen aika simppeli perussiisti setti.
tällä näin niin kuin muutenkin, niin tämäkin vehje on aika perussiisti. Sitä ei ole mitenkään erikoisemmin ryyppäilty mistään. Sitä on pesty siitä toinen plussa. Mutta voisihan tämä tietysti olla vielä siistimpikin. Tämän arvostelusetin yleisin numero näyttää nyt olevan 5/10, minkä annan tällekin vehkeelle. Derby Senda vuosimallia 18, Gianellin tehoputki vaihdettu ja 50 sporttipytty. Jonkunnäköiset uudet katteet tähän on vissiin ostettu, voisin veikata, koska ne on aika siistit ja kiiltävät. MG-koppa löytyy, siitä plussaa. Toi on ihan siisti toi Vanteen reunassa oleva sininen raita, mutta mä en tiedä, noi siniset etukatteet on ehkä vähän typerät. Ne olisi ehkä paremmat mustana ja sitten jotain muuta sinistä tähän vehkeeseen. Niin se voisi olla kyllä ehkä niinku toimivampi ratkaisu. Tai sitten joku teippisetti, sekin muuttaisi asiaa, mutta tämä antaa tälle vehkeelle 4.7/10. Perussiisti peli tämäkin on, mutta vähän tää on jotenkin tämmönen. Mutta ei siinäkään sillä lailla mitenkään mitään vikaa ole, mutta se voisi olla todella paljon huonompi, mutta se voisi olla myös todella paljon parempikin. Ja se, että nyt kaikille mopoille, mitä tässä videossa on, niin ei tule 5/10. Yamaha Aerox vuosimallia 2000 ja 70 pyttyä sen on vaihdettu ja isompaa kaasutinta ja kytkintä ja variaattoria ja tehoputkea ja kulkee 190. Hengenvaarallinen vehje, kun tästä puuttuu etujarru. Sen verran tätäkin vehjettä on tuunattu, että toi alakate on otettu pois. Oi pärkelee. Eriväriset vanteet, ne on ihan siisti, kun takana on punainen ja edessä on musta. Mutta sitten taas toi sininen tanko ja sininen etukate kohta, niin ne ei nyt sitten oikein toimi ton punaisen kanssa välttämättä. Tää on kyllä kanssa vähän ehkä sen oloinen vehje, että tää on kasattu kaikista ryöhneistä, mitä tallinperukolta on löytynyt, ja sitten tätä yritetään vaan jotenkin pitää kasassa ja toiminnassa. Tää antaa 3.2/10. On se nyt jotenkin tässä kuvassa kasassa, mutta tää kyllä jotenkin vaikuttaa vähän semmoiselta epävarmalta peliltä. Rieju MRT Pro vuosimallia 11, tekniikkana 50 ja alakauttainen tehoputki ja glitteri tarrasarja, mutta se kuvasta sitä ei kuulemma oikein huomaa. On siisti tarrasarja, varsinkin jos se on vielä glitterillinen. Kohtuu simppeli, violettia, mustaa, valakosta, kromia. Hyvin toimiva ratkaisu. Etupumput on vedetty carbon fiberilla, siitä plussaa. Mitä tästä kuvasta nyt näkee, niin ne on niinku jopa asettunut siihen jotenkin. Musta swingi, very nice. Musta MG-koppa, very good. Tää on kanssa kaikin puolin aika siisti vehje ja pakollinen maalitussaus on muuten suoritettu tän vehkeen ilmanputsarikoppaan, kun tossa on toi ritilikko, niin siihen on vedetty noi raidat valakosella. Pitkästä aikaa näkee näitäkin. Onko toi numerokilipin lisävaloviritys sitten hyvä? Ei välttämättä. Ois toiminut jollain valomaskilla kyllä minun mielestä paremmin, mutta no niinku muuten niin hyvin siisti vehje tämäkin. Perus tarrasarja tuunnettu mopedi. Tai antaa 5.5/10. Seuraavaksi sitten vähän tämmönen harvinaisempi vehje, tai näitä ei ainakaan ole ollut tässä arvostelusetissä muistaakseni aikaisemmin. Eli Tunturi Supersportti ja erikoismalliltaan DX vuosimallia 87. 50 kone ja rajoittimet poistettu, eli kulkee todennäköisesti 4.5 eikä 3.5 ja originelli sarvet. En nyt tiedä näistä Tunturin mopoista sitten oikein mitään, mutta voisin veikata, että toi DX on joku erikoismalli, että tää on vähän niinku tämmönen Cafe Racer-maisempi vehje, koska että supersportteja on vakiomallisia, niin siinä ei ole kyllä mun mielestä tommoista peräkatesysteemiä, ja sitten siinä on toisenlaiset sarvet. Voitte korjata kommenteissa, jos mä oon ihan mettässä, mutta tämä on nyt tämmönen ympäripyöreä veikkaus, mitä mä voisin olettaa tästä vehkeestä. Ja koska tää on joku erikoismalli, ja en oo kyllä välttämättä aikaisemmin tämmöstä nähnytkään, niin voisin veikata tätä kohtuu harvinaiseksi. Niin siitä plussaa. Voisi olla tietysti siistimpikin, mutta voisi olla todella paljon huonompikin. Ja tää on vähän sen näköinen vehe, että täällä on ajettu eikä pelkästään tallissa puunailtu. Siisti vanha klassikko. 4.8/10. Yamaha DT vuosimallia 2010 ja täysin vakiotekniikkaa. Enska gummeilla, sinne on laitettu vähän sinistä pinnapilliä. Takakatteeseen on lyöty vähän teippiä, siinä on varmaan shifteria ja mesbluuta veikkaisin.
Kotarin valomaski, siitä plussat on valomaski. Vähän pientä sinistä tuolla kahvoissa ja kahvakumissa. Näyttää siltä, että täällä on jossain pellolla vedätetty oikein kunnolla menemään. Tai hiekkateitä. Se taitaa olla itse asiassa pellon laidalla toi vehe ja just tai jonkun hiekkatien varressa. Yllättävän siisti peli tämäkin on loppupeleissä. Paskanenhan se nyt vähän on, mutta kun katsoo noita katteita, niin ne on aika kiiltävät ja näyttää kohtuu uusilta. Runko on tosi hyvä musta, swingi on musta. Ei tääkään ole niinku mitenkään päin ryyppäilty tää vehejä, vaikka se on vähän paskana. Mutta se, että onko tää nyt hieno, niin ei välttämättä. Mä en oikein kyllä noista enskavanteista mopossa syty. Uberteipistä plussaa. Kyllä, 4,5/10. Ja se periaatteessa on niinku hirveen hieno toi vehejä, mutta kyllä se niinku todella siisti vehejä on tuokin. Mä oon huomannut semmosen jutun, että kun niissä ensimmäisissä arvosteluseteissä annettiin aika rankkaa palautetta kaikille todella ryypätyille vehkeille, niin semmosia älyttömiä paskakasoja, niin semmosista ei ole kuvia lähetelty pitkään aikaan, tai semmosia ei ole tullut vastaan. Että nää on niinku yllättävän perussiistejä vehkeitä kaikki, mitä tässä arvostelusetissä nykyisin on. KTM EXC125 vuosimallia 08-11. Aika siisti teippisetti. Sinistä, violettia, mustaa ja kromia. En tiedä, onko siinä vielä jotain glitteriäkin kaiken lisäksi. Sitten siellä on vähän tuommoista pientä sinistä bling-blingiä ja violettia bling-blingiä. Hopeat vanteet ei kyllä minun mielestä toimi tässä kokoonpanossa. Mustista swingin suojista ja forksrinkeistä plussaa. Äänenvaimentimesta miinusta, pitää todennäköisesti aivan hiton kamalan meteliin. Mustasta tankista plussaa tai tankin suojasta plussaa. Mutta noi vanteet on kyllä todella typerän väriset. Ne vois kyllä minun mielestä olla joku puoliksi siniset ja puoliksi violetit esimerkiksi. Niin sen jälkeen tää voisi olla aika toimiva ratkaisu. Taidan antaa 4,5/10, koska noi vanteet on nyt semmoset, mistä mä en pääse ylitte. Ne jotenkin nyt niinku... Tässä kokoonpanossa ne on todella törkeät noi tommoset kiiltävä hopea harmaat vanteet. Mutta muuten olisi hyvä vehejä ja vanteiden vaihtamisella tosi siisti. Yamaha Aerox vuosimallia 07 ja 70 pyttyä sinnekin on vaihettu. Perus kohtuu siisti mustat katteet. Tuosta penkin eestä taitaa puuttua muovi, mutta alakate on. Punainen variaattorin koppa nyt ei välttämättä oikein toimi, koska tässä ei sitten ole niinku mitään muuta punaista. Ja jollain leivänpaahtimella tämä kuva on otettu, kun tämä on todella epätarkka. 3,5/10. Just kun pääsin kehumaan siitä, että tämmösiä hirveitä paskalajoja ei ole tähän arvostelusettiin enää lähetelty, niin tässä päästään aika lähelle sitä. Tästä nyt lisätiedot puuttuu, mutta voisin veikata Peugeot XPS:ksi. Koko hiton valomaski numerokilpisysteemi puuttuu ja lisävalo tuikattu tilalle. Ei ole kyllä hieno. Pakoputki on aikamoisella patentilla kiinni. Joku tehoputki siihen on vaihdettu. Ja noin takakatesysteemit on kyllä sen näköiset, että ne repsottaa aika törkeästi. Ja noin sähköjohdot repsottaa tuolla keulan välissä aika törkeästi. Ei tää niinku mitenkään päin hieno tää vehe jo, mutta sanotaan nyt näin, että se voisi olla todella paljon pahempikin. Niin tajan tulla 2/10. On se nyt kuitenkin jotenkin kasassa. Tein se kyllä hienoa. Honda Monkey vuosimallia 91. Täysin vakio ja... Kaikki on kuulemma alkuperäistä, paitsi pakoputken loppupilli. Se on kyllä custom made ja ritsi on käännetty vähän ylöspäin. Mutta muuten. Vähän se on paskane. Tuosta T-palasta on hajonnut toi stopparisysteemi, niin tanko pääsee kääntymään niin paljon, että se osuu tuohon tankkiin ja se on tehnyt siihen jonkunnäköisen lommo. Not good. No siitä plussa, että tää on aito manki ja originelli väreissä ja kohtuu siisti, mutta voisi olla todella paljon siistimpikin. Mutta tää on nyt just sen näköinen, että täällä on aika paljon ajettu. 4,7/10. Tässä välissä yksi KPL virvoitusjuoma. Keyway Flash 09. Tekniikka on vakio, kun lukee 5-5 tasaisella. Keulii taidolla ja isolla perseellä. Kumi palaa nurmikolla ja asfaltilla, jos joku vähän keventää perää. Eli alakate siitä puuttuu nyt ainakin, mitä tästä kuvasta näkee. Ja sitten tosta, en tiedä miten toi kate sitten nousee tohon eturenkaan taakse, mutta sekin on säpäleinä. Oliko noi violetit osat maalattu sitten niinku tuolla ruiskulla? Ne on siistit. Toi harmaa takakate ritsisysteemi hömmeli ei oikein oo siisti. Tää on se niinku siisti, mutta ei se hieno ole. Vähän se on paskanen niinku... Sekin tuossa mainittiin, ja
Tämä on kyllä kanssa jotenkin vähän semmoinen typerän näköinen skootteri. Toi etuvalosysteemi on kyllä aika melekonen. Tämä ei ole kyllä välttämättä kaikista hienoin skootterimalli, mitä on olemassa, mutta kyllä tämäkin nyt varmaan ihan asiansa ajaa ja kyllä tälläkin niin kuin pärjää. 3,5-10, vaikka se nyt on vähän mitä se on. 19-vuosimallin Kiinan manki. Kuristukset on poistettu ja ei hajoa kuulemma ikänä. Tanko tähän on vaihdettu. Tässä ei ole niitä hiton vänkyräsarvia, vaan tässä on oikea tanko. Varmaan vähän pienempää vilikkoa on vaihdettu. Tehoputki lyöty. Aika tällainen niin kuin kohtuu originellin näköinen peli ja tämmönen, että tähän ei juuri mitään ihmeellistä ole tehty, että täällä on vaan ajettu. Ja tätä ei vissiin ole huolettukaan, jos tää ei hajoa ikänä. Perus Kiinan Monkey. 4,3/10. Derby Senda. Vuosimallia 15. Vakio pytty. Vähän isommalla kaasuttimella. Numerokilipi ja lisävalo on vaihdettu. Erityismaininta ja erityiskuva, että Turbokitin äänen vaimenni. Aika klassikko valinta Derbyin. Yllättävän siisti peli tämäkin. Tää on hiton siisti väri, mikä tässä rungossa on, kun se on tommonen tumma harmaa. Tää väri on niinku todella siisti. Tää on sillä niinku yleisilmeltään muutenkin tää mopo yllättävän siisti. Tätä ei ole mitenkään erikoisemmin ryyppäilty. Eturengas nyt on vähän heittänyt paskaa tohon pakoputkeen, mutta no niinku muuten aika kliini peli. Paitsi sitten tietysti tässähän on toi hito numerokilipi ja lisävalo. 4,6/10, koska lisävalo. Gilera SMT Drifting. Chanelin tehari ja CDI vaihettu olettaisin kuristamattomaan. Jonkunnäköinen customi teippisetti tässä ehkä on, tai ei välttämättä, jos toi Rifting on joku erikoismalli. Kyllä tää Rifting on varmaan joku Gilera erikoismalli. En oo vaan ikänä kuullutkaan. USD-keula tässä on, en tiedä onko vakiovarustukseen kuuluva vai onko se vaihdettu. Sarvista roikkuva maskotti, niin se on kyllä ainakin lisävarusta. Renkaita on vähän maalitussattu. Ihan kanssa tämmönen perussiisti peli, tämäkin noin niinku kanssa tällä niinku yleisesti ottaen. Ja ihan yllättävän siisti ja hieno. 5,1/10. KTM Killer SM Husse. 250 VR:n alusta, 150 CR:n sylinteri, 38 Mikuni V-voimaa ja tehoputkea. Kysymys kuuluu, että kuinka paljon tää vehje röpöttää. Vaikka tähän nyt periaatteessa on vaihdettu oikeampi tekniikka, mutta saako sitä röpötystä silti loppumaan, koska on kyse kuitenkin SM-hussasta. Mutta no niinku muuten, niin ihan yllättävän siisti peli. Mustat katteet, ne on varmaanko kiiltävät vai matat. Jotenkin ehkä tekisi mieli sanoa niitä matta värisiksi. Ja kaikkea muutenkin mustaa, mikä tuossa mopossa on, niin mataksi. Ja vanteet on puoliksi vihreät ja puoliksi mustat. Eli aika tämmönen perussimppeli siisti vekotin. Tai yllättävän siisti SM-husseksi. Pinnat nyt ehkä näyttää hopeilta, mikä voisi olla kyllä ehkä paremmat mustina tai mustilla pinnapilleillä. Moottorin koppia maalattu mustaksi, very good. Ihan tämmönen perussiisti peli tämäkin. 5,05/10. Vaikka onkin SM-husse, mitä mä kyllä lähtökohtaisesti epäilen aika paljon. Ja totakin mä ehkä vähän epäilin, että KTM-killeri. Että no, siitä voi ottaa sitten mittaa paikallisella vetosuoralla. Otetaan sitten tämän arvostelusetin viimeinen mopo, eli KTM EXC125 vuosimallia 10. Perus TT, mutta kansi vaihdettu. Ja tääkin on otettu jollain leivänpahtimella tää valokuva. Noi vanteiden väritykset on hiton siistit, kun on tollain puoliksi. Tämä on tosi hyvä toi oranssin väri, mikä siinä on. Harmasta swingistä miinusta. Mustat forksringit toimis. Tarrasetti on tommonen perussimppeli siisti. Hyvin toimiva ratkaisu. Mustaa, oranssia, harmaata, vähän kromia. Aika tommonen niinku tyypillinen KTM-mopon tarrasetti, mutta ihan toimiva ratkaisu. Pieni etulevy siitä miinusta ja paisarissa on teholomma. Ja äänenvaimenin mallia meteliä pitävä. Mutta on tää nyt aika siisti peli, mitä tästä kuvasta saa selvää, vaikka tää nyt jollain lapiolla onkin tää kuva otettu. Hyvä, perussiisti KTM Mopo. 5,7/10. On hyvä. Jees. Kyllä tää arvostelusetti nyt alkaa tältä erää olen tässä. Nyt on taas muutama noita menopelejä arvosteltu ja niitä on aika perkeleesti vieläkin jäljellä, mutta tästä ne pikkuhiljaa vähenee, kun niitä joka viikko vähän arvostelee.
nämä mielipiteet oli tosiaan meikäläisen omia, että jos joku mopo ei ole mun mielestä hieno, niin se voi jonkun toisen mielestä olla hieno. Ja mikäli haluat osallistua omalla mopolla tähän arvostelusettiin, niin deskissä on ohjeet, miten näitä kuvia voi meikäläiselle lähetellä. Kyllä tämä sitten nyt alkaa tältä erää olen tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta. Tilakkaa tämä meikäläisen YouTube-kanava. Menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja tuota kyllä. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei. So let it rain on your spine, keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. 'Cause